Olen oikokainen Ari-Pekka. Olen toimin kuljettajana ja Puulinen kaivoksella. No, moottorin teho on niin omasta mielestäni sopii oikein hyvin tähän kaivosympäristöön. Ja vaikka täys kuorman päällä, niin hädin tuskin tuntuu, kun nousee tuolla louvuksen ramppia ylös. Hiastimen käytön avulla niin saa kyllä hyvin vauhtia pois mennä tuonne louvukselle. Ja hyvin toimii muutenkin, että tuo on monta eri pykälää, mitä käyttää, niin hyvin toimii. Alusta on erinomainen ja tähän olosuhteeseen, että kyllä me sanotaan, että kuljettaja kiittää ja selkäytö pysyy kunnossa. Että vähän kovemmissakin vauhissa, ei ole montut tuolla, niin ei tunnu missään. Että on aivan ero vaan niin kuin yöllä ja päivällä. Off-road-olosuhteessa niin kyllä se alusta pysyy hyvin matkassa, että ei siinä ollut mitään ongelmia. Ja välillä voi sanoa, että jopa hirvitti lähti autolla tämmöiseen paikkaan ajamaan, mutta hyvin se tuli perässä. Tämä ohjaamossa niin kaikki löytyy niin kuin käen ulottuvilla ja on hyvin yksin selitteisesti, mistä ne löytyy. Ja oikein mukava ohjaamo. Ja penkin säätö, vaikka on pitkä mies, niin hyvin löytyy säädy penkiinkin. Mie koen, että nousu pisteet sun muuten, kun nousta hyttiin, niin ne on oikein hyvissä kohdissa. Ja ei tuotanut mitään ongelmia. Alennusvaihteisuus ja lukkojen käyttö onnistuu napista painamalla ja hyvin yksinkertaisesti. Ja kyllä täälläkin talvisin niin monessa paikassa tarvii niitä. Röykyisessä tiessä niin autohan kulkee oikein mukavasti, että ei juuri huomaa hytissä ollenkaan. Ja hytti on hyvin hiljainen ja ei juuri mitään minkälaista metiliä pääse hytin sisälle. Jos ajatellaan auton toimillisuutta, niin parempaa tässä uudessa autossa on ilman muuta vaihteisto, Allisonin vaihteisto, ajon mukavuus, kun kuski istuu etuakselin takana eikä päällä. Ja tuo ilman muuta moottorikin, niin kuorma päällä kun tulee tuolta, niin ei huomaa, että olisi kuorma tyhjä. Ensimmäiset fiilikset autosta on erinomaiset ja odotan innolla, että pääsen tekemään töitä auton kanssa.